Moikka, mä olen Sanna Knokkonilta ja mä tarjoan eettisesti valmistettuja ekologisia lankoja, kankaita sekä joitakin valmistuotteita. Ja mulla on 2 materiaalia. Toinen on lanka, toinenkin on lanka. Tämä ensimmäinen lanka sisältää 50% turkkilaista GOTS-sertifioitua puuvillaa, eli se on luomua, plus kaikki työolot on huomioitu eikä ole käytetty kemikaaleja. Ja tämä on itse asiassa mun mielestä ainakin niin maailman ekologisin lanka, koska sitä puuvillaa, luomupuuvillaa on vaan puolet ja 25% nokkosta ja 25% kuituhamppua. Tällä ei kuitenkaan ole luomusertifikaattia, sillä tässä on liian vähän luomupuuvillaa. Ja näiden erikoismateriaalien tällaisen niin kuin ekologisesti valmistetun hampun ja nokkosen sertifiointi on todella työläs, vaativa, pitkä ja arvokas prosessi. Niin on katsottu, että näitä ei vielä kannata sertifioida, koska materiaalia on olemassa hyvin rajattu määrä. Mutta sillä luomupuuvillalla on kyllä sertifikaatti olemassa, eli sitä kautta tämä on hyvin todistetusti ekologista ja eettistä. Ja toinen lanka, mulla ei sitä ole nyt tässä kuvassa, mutta se on aika samannäköistä kuin tuo. Eli siinä on pikkasen enemmän nokkosta, siinä on 30% nokkosta, eli eurooppalaista nokkosta, ja 70% sitä turkkilaista GOTS-sertifioitua puuvillaa, joka on siis luomulaatuista, ja sillä on luomusertifikaatti, eli se on luomulankaa. Ja nokkonenhan on sillä lailla erityinen materiaali, että se tuo näihin kankaiseen semmoisen erityisen kauniin, upean, himmeän, silkkimäisen kiillon ja tunnun. Ja nokkonen on kaikista kuiduista kaikkein hengittävin sen ydinkuidun rakenteen ansiosta. Ja sitähän ei päihitä sitten mikään muu kuitu. Ja Knokkoni verkkokaupasta nämä eettisesti tuotetut langat, kankaat ja valikoidut tuotteet ovat saatavilla. Ja jos sä haluat ekoluksusta sun arkeesi ja kotiisi, niin tervetuloa ostoksille.